Eiköhän sitä telkkarista tulee. Hei Ritke, missä oot ollut? Mä oon ollut Hesassa. No mulla on ollut hirveä ikävä sää. No ei se haittaa mua ollenkaan. Ei. Tervetuloa tänne teidän keitioon. Tänään me olemme leiponeet pullaa, minkä ostanut kaupasta tallenain. Tosi hyvä. Hajaa! Saja! Tervetuloa! Sonja karate tunnille! Tulee 50 € tunti. Tää tuu kyllä yhtä.